Serda. If you have to blame on the game, blame it her. And you was I'm very bored, Dent. You're full of laughter. Oh, they done dance to us. Little bit, you got. Where are they? Killing after you choose. Where are they? And that's the point. You have semmosta. Nothing to try me. Nothing to do. And all of your strength. Don't worry, I got never real. And both. That's the point. You have to choose. Not it niinku Dess on heti. She saw 50-50-7, right? And she saw an X. Sä et osaa ees ampua tuo. See what they do. Jaha. Let me stop with the boss if you get some head. You can Finland do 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 do. I need pizza time. Oh please, I need pizza time. Okay, last chance. Go! Go. Valtteri on vähän pärinät menot. Sä hävit mulle CS-säkin sen takia, kun sä pelleli. Hävit sen takia mulle, kun sä koko ajan pelleilet. Miksi sä et välillä pysty olla normaalisti? Mulla on ADHD. Onks sulla ADHD? On mulla, ei ole. Ei oo, siis kummin päin? Ei oo. Okei, last chance, go! Hei, saaks mä kysyä yhden kysymyksen? Montako energiajuomaa menny? Mä saan sut aina tapettu, kun sä teet tolleen. Okei, last chance, go! Go! Oot sä nukkunut vähän huonosti. Okei, pizza time, you late. The pusher is never late. Why? Just give me another chance. No, you late. Give me fucking chance. Ja mi... Siis miten mä en saanut sua tapettu? Give me fucking chance! Okei, okay, last chance! Go! Ei, hän ei go! Ei enää dessu. Mun pees kiinni ase. Pikku lasten ase. Mulla häksit. Mulla on aimbotti käytös. Okei, okay, last chance. Mikä ihmeen last chance? Your partner is so proud with you. Your father is so proud with you. Niin, sustakin on varmaan. Sustakin on varmaan todella ylpeä. Mikä nyt kävi? Vittu virus. Mikä okay, virus? Last chance, go! Miks sulla on samat jutut koko ajan? Go! Oh please, I need pizza time. Just give me another chance.
farmed. Okay, last chance. Go. Let's go, let's go. Move it. Move it, your fucking ass. Oh shit. Oh, I'm so hurt. Oh, I be cry, baby. Oh, I be cry, baby. Varmaan pistoolillakin tappaisin sut tässä pelissä. Kokeilla. Okei, okay, last chance, go! No vittu! Kiva, kun toi ase tuli tohon eteen. No, ihan sama. Voisi tehdä sitä scouttia. Valtteri, ota scoutti. SSG 08. Se on se itävaltalainen ase. Hitlerin suosittu ase. Kattakaa tätä läskiä. Turpa kilpi tuu paska. On Olli Ruokonen. On Olli Ruokonen. No, joo. 10 helttiä jäi, joo. On se vaan niin helppoa, kuule. Hei, tarvitsen vittu lääkäri. Saatana. Minne? Minä olen loukkaantunut. Miksi? Koska minulla on pizza time. Mitä vittu? What? Mitä toi flashbang ei toiminut? Ah, vittu, mä oon sokee. Ah, ai. Nyt okay, nyt mä en käytä enää noita. Noihän surkeet noi heittojutut. Mä tarvitsen nyt oikeesti silmälasit. Miks? Last chance, goal! Ei. Minkä takia sä tarvit silmälasit? Mä runkkaan sitä aset. Okay, oho, semmosetkin vielä. No? Last. Okay, last chance, goal! Okei, okay, last chance. Sä käytät koko ajan tota noobiaset. Gimme 5, gimme 10. Hey buddy, hey, don't push me. Don't push me. Hurry! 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 Peter, Penis Parker. My name is Penis Parker. Okay, hey, hey, you're fire. Hey, come here. Okay, we're on the squirrel. Okei, okay, ai vittu, mä oon sokee. Ah, nopee. Nopee. Ah, vittu, sä oot nopee. Läski. Ah, mä oon hidas. Okei, okay, olen sokee paska. Äiti, last chance, go! Kuinka monta kertaa sä oot sanonut? Oh, hey, hey, you're far, hey, come here. Hey, far, you're in a scroll? Mikä Spider-Man toi oli? Kenneth Parker. It's time. A mirror chain. You ready? Free fire zone. Harry. Penis. Kill my father. No. Mä ammuin sua 2 kertaa päähän ja sä et kuoli. Selvä. Okei, okay, last chance. Tulot valeva peenimaan.
Voice crack. Oi. Oikein. Onko ollut siis kuolista? Nää ihan. Niin mitä? Terroristeja. Ketkä? Ei juutalaiset oo terroristeja. En mä tarkoita rabuni. Ei rabun oo juutalainenkaan. Ei. Okei, okay, last chance. Please, I need pizza. Sä hävit sen takia, koska kukaan pelleilet. Please, I need pizza time. Just give me another chance. Your father is so proud with you. Just my frisbee. Is that right? Hey, don't push me. Hey, buddy. Give me 5, give me 10. Hey, buddy. Hey, don't push me. Hurry. Harry! Mikä ihme Harry? Harry! Harry Potter ja Spider-Man on ihan eri asia. Harry. Sen Peterin ystävä on yks Harry. Harry! Harry! Give me fucking chance. Minne ne? Enää vika, niin mä voita. I don't care. No mikä nyt naurattaa? No, joo! Mammun suoja ei lähtenyt tyyliin varmaan yhtään helttiä.